Tervetuloa kartanon yksityiselle asuinalueelle. Minun nimeni on Erik Pitkänen ja toimin teidän oppaananne läpi tämän ihanan aidatun asuinalueen. Turvallisuuspalvelu ottaa vierailijat vastaan sisääntuloalueella. Tämä palvelu toimii 24 tuntia vuorokaudessa vuoden jokaisena päivänä. Pitkä, kaunis, hyväkuntoinen tie, jonka varrelle on tehty huolellisesti istutuksia, vie meidät lähemmäksi kohdettamme. Nyt otetaan tarkasteluun esimerkkikohteemme. Ja nyt pistäydymme sisälle. Iso halli ja puulattiat antavat hienon ensivaikutelman sisään tulijalle. Halli avautuu olohuoneeseen. Olohuoneessa sijaitsee hieno takkanurkkaus, ja olohuoneesta avautuu näkyviin puinen keittiö, mistä taas avautuu tarkasteltavaksi televisiohuone. Katsotaanpa hieman yläkertaa. Tämän makuuhuoneen seinäpintojen koristelun teki paikallinen taiteilija. Nyt näemme talon toisen makuuhuoneen. Ja nyt näemme talon isoimman makuuhuoneen. Huomatkaa ikkunalautaan tehdyt levennykset, jotka toimivat elegantteina istuimina. Isokokoisesta makuuhuoneesta löytyy myös erittäin tyylikäs suihkutila ja jacuzzi, mikä tekee asuinalueesta erittäin hienon, on asukkaiden käytössä olevat palvelut ja virkistysalue. Asuinalueella sijaitsee lukuisia puistoja, mitkä ovat vain asuinalueen asukkaiden käytössä. Useita leikkipuistoja, uima-altaita sekä tenniskenttiä vain ja ainoastaan asuinalueen asukkaiden käytössä. Alueelle on myös rakenteilla korkeatasoinen koulu vain asukkaiden lasten käyttöön. Tämä leikkipuisto rakennettiin vuosi sitten ja sitä pidetään kunnossa 24 tuntia vuorokaudessa. Nämä uima-altaat ovat ympäri vuorokauden asukkaiden käytössä ja ne ovat myös talvella lämmitettyjä. Asuinalueella on kaksi tenniskenttää asukkaiden käytössä. Tässä näemme isän ja tyttären pelaamassa ja tyttöhän pelaa varsin mainiosti. Kiitos sinulle, että teit tämän kierroksen kanssamme ja tutustuit asuinalueeseemme. Jos haluat lisätietoja, niin otashan minun yhteyttä, niin sovitaan tapaamisaika. Nimeni on Erik Pitkänen ja toivottavasti näemme seuraavassa tapaamisessa kartanon asuinalueella.